Tavallaan mehän ei, kukaan ei mennyt someen, että hei mä haluan kehittää itselleen yhden uuden riippuvuuden. Mark Zuckerberg on myös itse sanonut, että tämä tämmöinen viraalivideoiden kattominen on lopulta huonoa bisnestä, koska ihmiset ajan mittaan tajuaa, että se on siinä ei ole mitään ideaa. Mua ärsyttää tosi usein se, että miten puhutaan ruutuajasta, niin kuin ikään kuin se olisi, niin kuin se ruutu on vaan ikkuna monenlaisia asioita, mitä voi tehdä. Mä oon tosiaan Valtteri Mäki, mä oon siis taisteella itse asiassa melkein 10 vuotta ollut suunnittelijana. Me ollaan täällä Taiste Talksissa ja ollaan tässä Perttu Pölösen kanssa höpisemässä sosiaalisen median vaaroista. Näin ehkä niinku hyvin tiivistettynä. Joo, mä siinä kirjoitin siis uuden kirjan ja mä siinä avasin sitä, että miten sosiaalinen media, mutta ehkä yleistäen älypuhelimet ja teknologia, niin miten ne ohjaa meidän arkea, meidän elämää. Voi jopa sanoa, että ohjaa meidän asenteita, meidän arvoja. Ja usein aika semmoisella salakavalla tavalla, että me ei välttämättä itse sitä edes huomata. Kun ajattelee, että useimmat ihmiset on kuitenkin rakentanut elämänsä niin älypuhelimen tarjoamien vaihtoehtojen ja mahdollisuuden ympärille, niin olisi ehkä hyvä vähän pysähtyä miettimään, että miten se älypuhelin, ihan ne käyttöliittymät ja siis se suunnittelu, niin tukeeko se mua oikeisiin semmoisiin tavallaan asioihin, mitkä on mulle tärkeitä vai pyrkiikö ne vaan saamaan musta tietyn tyyppistä käyttäytymistä esiin. Ja niin kuin varmaan monet tietää, niin somehan on just tämmöinen, mikä hyötyy siitä, että me pakonomaisesti jatketaan sen käyttöä, vaikka se ei enää tunnu edes hyvältä. Jep. Ja sain sen verran valmistauduttua tähän lähetykseen, että sain kun saikin tuossa junamatkalla tänne, niin viimeiset sivut luettua kirjasta. Ja mulla ainakin myös avautuu ehkä sellainen kuva, että se on niin kuin paljon, ehkä vähän jotakin outoa puhua niin kuin pelkästään sosiaalisesta mediasta, että se on niin iso kokonaisuus tavallaan ehkä, mihin liittyy kaiken näköistä muutakin kuin se niin kuin some, ainakin sellaisena, mitä moni sen varmaan ehkä ensimmäisenä ajattelee. Aiemmin tässä puhuttiin, tai ollaan jo aiemmin muutaman kerran puhuttu, että tällainen niin kuin ilkeämielinen suunnittelu, tämmöiset dark design pattern jutut ei ole ehkä mun alani, mutta tavallaan niin kuin en mä myöskään aktiivisesti ehkä tee mitään niin kuin päinvastaistakaan, että se on ehkä vähän semmoinen, niin kuin, se on melkein jopa vieras niin kuin juttu tavallaan mun töissä. Mutta sitten toisaalta mä en ole myöskään tullut sitä ihan hirveästi ajatelleeksi. En mä edes välttämättä niin kuin tiedä, että niin kuin, tuunko mä tehneeksi sellaista, mikä on ehkä, niin kuin, ehkä ihan hyvä niin kuin, tässäkin kun mä luin tämän sun kirjan, niin tavallaan niin kuin ehkä tulee mietittyä, tai se ehkä vähän niin kuin avasi siinäkin suhteessa silmiin, että niin kuin en ole tullut sitä ajatelleeksi. Ehkä mä saatan tehdä sellaisia juttuja, mutta ainakaan niin kuin mä en aktiivisesti ole tehnyt puolesta tai vastaan. Niin kuin. Se on, siis kun ylipäätään miettii suunnittelua, ei vain käyttöliittymiä, mutta siis taloutta, koulutusta, kauppaa. Siis ainahan kun me suunnitellaan, niin me niin kuin, totta kai jokainen toimii omista lähtökohdista käsin ja silloin niin kuin niitä suunnittelun ratkaisuja tai päätöksiä ohjaa sen suunnittelijan itsensä tavallaan käsitykset siitä, mitä ihmiset haluaa tai mikä heille on tärkeää tai mihin ihmiset pystyy tai ei pysty. Ja tietysti mielessä mulle on niin kuin, mun silmät on avautunut siihen niin kuin viime vuosina, kuinka paljon tavallaan suunnittelulla on väliä. Ja just sillä, että kun niitä päätöksiä tehdään, niin osataanko me ottaa kaikki eri näkökulmat huomioon siellä tavallaan, että mikä olisi joku hyvä esimerkki, vaikka ChatGPT nyt, kun se on niin kuin esillä ja moni niin kuin tutustuu siihen aina vaan enemmän ja enemmän, että miten se tuodaan arkeen, niin kun se puhuu minä-muodossa, niin mä mietin heti jo että mietittiinkö missään kunnolla sitä,
että halutaanko me antaa sille minä niin kuin muoto, että se puhuu niin kuin ensimmäisessä persoonassa, koska silloin kun se luo tekstiä ja me käytetään sitä, niin me ei pystytä tunnistamaan, että mikä oli ihmisen, mikä oli koneen luomaa. Tai jos me sanotaan, että ChatGPT hallusinoi, niin se sana hallusinaatio tai hallusinoiminen on hyvin inhimillinen sana. Se tavallaan kertoo jotenkin inhimillisestä käyttäytymisestä, niin mä niin kuin mietin sitä, että kun me tehdään niin kuin ratkaisuja, monesti sanotaan on niin kuin kiire, että nyt laitetaan siihen joku ja sitten seuraava juttu ja raja-arvoksi 8 ja nyt, eikö vaan? Niin noilla on aika isoja vaikutuksia yhteiskunnassa ja sanotaan, niin kun mennään pitemmälle vuosikymmeniä, niin vaikka että olisiko ChatGPT:lle pitänyt antaa itse asiassa joku toinen pronomini tai joku toinen sana, että me niin kuin alusta asti opetetaan ja luodaan kulttuuria, missä se ihmisen ja koneen yhteistyö, toisaalta myös ne erot tuodaan esille. Ja tavallaan se niin kuin toive, mikä mulla on, nyt varsinkin tämmöisten isojen niin kuin, mun mielestä isojen päätösten kanssa, niin me tarvittaisiin sinne niin kuin pohtimaan näitä asioita, sosiologeja, pedagogeja, yhteiskuntatieteilijöitä, filosofeja, lingvistejä, psykologeja, kasvatustieteitä, niin kuin, että jotenkin että osattaisiin ottaa huomioon, ettei käy niin, että me vähän niin kuin tunnistamatta, vaan nyt päätetään jotain ja sitten ne seuraukset joskus yllättää meidät, että tämä tapa, miten digitaaliset vaikka järjestelmät tai ratkaisut toimii, niin se sanotaan, että jotain nyansseja vähän niin kuin unohdettiin. Että kun mä mietin vaikka sosiaalista mediaa, niin me ollaan mun mielestä vähän turhan niin kuin suoraviivaisesti rekonstruoitu sosiaalisia järjestelmiä niin kuin digitaalisiin ympäristöihin. Eli me tavallaan ajateltiin, että kun me nyt vaan yhdistetään ihmiset ja annetaan niille niin kuin mahdollisuus pitää yhteyttä ja luodaan yhteisöt ja jotenkin näin, niin ikään kuin se riittäisi. Ja ehkä sitten moni asia kuitenkin sit huomattiin ajan myötä, että että nyt me vähän niin kuin vedettiin mutkia suoriksi, että tässä se tapa, miten ihmiset on yhteydessä toinen toistensa kanssa, niin se saa meistä ehkä huonoja puolia esiin tai se saa meidät unohtaa tiettyjä asioita toisessa ihmisessä ja niin edelleen. Mutta jotenkin se, että on hirmu niin kuin tärkeää pysähtyä miettimään niitä seurauksia, kun tehdään niin kuin päätöksiä, noin niin kuin suunnitteluasioita. Taisi sitten jos olla siinä sun kirjan loppupuolella just toi pohdinta tuosta ChatGPT:n minä-muodosta. Ja sitten mä itse asiassa miettiä sitä, että millaisia ne sen vastaukset, millä tavalla se puhuisi, jos sillä ei olisi sitä. Ja mä mietin, että se oli itse asiassa yllättävän hankalaa, että mitäs, jos ChatGPT sanoo, että mulla ei ole pääsyä internettiin, niin miten se sanoisi, että onko se silleen, että tällä järjestelmällä tässä nyt ei ole pääsyä internettiin. Se kuulostaa kömpelöltä ja mä mietin, että se on varmaan ollut, ei sitä varmaan edes mietitty, että se on tavallaan luontaista, että me tehdään tällainen chatbotti, jonka nyt voi chattailla, että totta kai se puhuu itsestään minä muodossa. Ja sitten musta tuntuu, että ne virheet syntyy just noin, koska että se on tavallaan luonnollinen, mitä tapahtuu, kun ei tavallaan ajattele sen enempää. Niin siis toinen esimerkki voisi olla vaikka se, että kun me lähetetään viesti vaikka WhatsAppissa ja sitten siellä on ne väkäset, että yksi väkänen meni läpi, toinen, että se tuli perille, nyt se muuttuu se väri, että se on luettu, niin se tuntuu tavallaan ihan selkeältä kivalta ominaisuudelta, että hei, että autetaan ihmisiä tietää, miten se, onko se viesti mennyt läpi. Mutta sitten kun mietitään, mitä se sai aikaan, niin aika moni varmaan tunnistaa itsestään sen, tai ainakin joskus, että se muutti sen viestittelyn tavallaan peliksi. Että nyt mä en käy lukemassa jotta se toinen ei näe, tai jotta toinen näkee, että mä en ole nähnyt sitä, koska sitten jos mä oon lukenut, mutta mä en vastaa, se miettii, miksi mä en vastaa. Sitten mun kannattaa että se loi tämmöisiä sosiaalisia jotenkin jännitteitä ja ehkä ihan yli tämmöistä tulkintaa, ajattelua, ehkä riitoakin syntyi siitä, että joku ignoraa ja joku tarkoituksella on valtapeli, että nyt mä en edes käy lukemassa. Niin kaikkea tämmöistä. Niin lähinnä se, että kun vaikka uusia ominaisuuksia esitellään tai uutta tuotetta lanseerataan, niin aika harvoin kuulee jossain Applella tai muualla, niin kuin vaikka Apple Vision Pro, että miten tämä tulee muuttaa sun ihmissuhteita. Miten tämä tulee muuttaa sun sosiaalista käyttäytymistä. Ja ei niitä ehkä sanota, koska ei niitä ole pysähdytty oikeasti miettimään. Tai sanotaan, että se on myös mahdotonta tietää, miten se tulee muuttaa. Ja vaikka toi väkäset, niin pieni ominaisuus, mutta miljoonien, ehkä miljardien ihmisten käyttäytyminen sosiaalisessa tilanteessa, naps, niin saa ihan uusia puolia. Niin se on hyvin tehokas
tapa, toi teknologia, miten se niin kuin opettaa tai muuttaa meidän käyttäytymistä. Ja sen takia se on jotenkin, se on saman aikaan upeeta, mutta vähän myös jo niin kuin, sit pelottavaa. Tämä on niin kuin, mikä tulee ehkä monesti vastaan niin kuin ihan niin kuin pienemmissäkin suunnitteluhommissa helposti, jos mennään johonkin niin kuin yksittäisten pienten niin kuin softa-suunnitteluprojektienkin kimppuun, niin monestihan siis niissäkin voi olla aika vaikea tietää, että toimiiko se sun design. Varsinkin, jos sä oot tekemässä jotain sellaista, mitä nyt ei ole tehty aikaisemmin. Niin kun miettii vaikka, että jos nämä väkäset siinä chattiruudussa, jos sitä ei ole koskaan kukaan sen aikaisemmin niin kuin tehnyt, niin vaikeatahan on siitä sen niin kuin seurauksia tavallaan ennustaa. Varsinkin, jos sen on niin kuin keksinyt esimerkiksi siinä jossain niin kuin niin kuin softa-suunnittelutiimissä jotkut tyypit silleen, eikä esimerkiksi jotkut, niin kuin, jos siinä ei ole niin kuin alusta asti ollut messissä jotain niin kuin, psykologeja, joilla saattaisi olla niin kuin joku niin kuin käsitys siitä, että mihin tämä tulee johtaa. Ja siis niin kuin pienemmissä projekteissahan se varmaan niin kuin ideaalisti hoituu sitten ne seuraavat stepit jotenkin niin, että sit huomataan, että miten tämä vaikuttaa. Tämä miten, niin kuin, millaiseksi me tämä homma niin kuin nyt rakennettiin, ja sitten kerätään ehkä palautetta ja niin kuin suunnitellaan uusiksi, jos se ei vaikka toimi tai jos se toimii väärin. Mutta sitten on vähän hankalaa, niin kuin just, että jos sulla on joku niin kuin miljardeilla ihmisille rollattu niin kuin some-sovellus ja huomataan, että tämä niin kuin tuottaa rahaa, mutta tämä on samaan aikaan vähän niin kuin hankala, niin sitten pitää joidenkin voimia taistella. Just niin. On niin kuin vaikea pysäyttää jotain, mikä tuottaa ja toimii. Ja sehän siinä on niin kuin just se tavallaan vaikeus, että niin kuin, jos mä niin kuin kuvittelisin itteni ihan puhtaasti nyt semmoiseksi insinööriksi, jonka tavoite on löytää se, mikä toimii. Ja millään mulla ei ole väliä kuin se, että niin kuin sanotaan ne mittarit, mitä mä katon, niin mä saan niin kuin enemmän vaikka engagementtia tai jotain. Niin silloinhan mun kannattaa esimerkiksi käyttää AB-testaamista, koska silloin mä löydän sen tehokkaimman vaihtoehdon, että minkä värinen ja muotoinen ja kokonen ja kaikki namikat, joka ikinen pienikin juttu. Mä voin aina testaa ja löytää sen niin kuin vastustamattomimman vaihtoehdon. Niin tolla tavalla mä löydän sen, mikä toimii, mutta se ei vastaa kysymykseen, miksi se toimii. Ja tämä on tavallaan yksi niin kuin merkittävä asia, miksi me tavallaan ollaan päädytty semmoisiin vähän huonoihin vaihtoehtoihin. Me ollaan vaan katsottu, että mikä toimii. Jos mun tavoite on lisätä engagementtia, siis sitoutumista, niin mikä toimii teinipojalle tai teinitytölle, niin se on aika rakettitiedettä selvittää, mitä sun pitää sellaiselle näyttää. Mutta se, että miksi tämä metodi, tämä AB-testaaminen on niin kuin huono tässä mielessä, on se, että se on arvosokea. Vähän niin kuin joku vaikka BKT. Lääkkeiden kulutus kasvattaa BKT:tä. Jos ajatellaan, että heitä on hyvä, että mitä enemmän jengi, niin ei se BKT ole huono mittari sen takia, vaan koska se BKT on arvosokea yhtä lailla. Niin jotenkin tänä päivänä, nyt tietenkin sille on hirveästi väliä, että onko se nyt punainen vai keltainen, onko se 3 vai 4. Että arvosokea, se on ihan hyvä testaa, että 4 toimii paremmin kuin 3. Mutta sitten kun me aletaan AB-testaamalla löytää sitä, että minkälaista infoa sulle kannattaa näyttää, minkälaisia postauksia pitää nostaa, niin AB-testaamalla me päädytään tilanteen, hei, uhriutuminen, raivo, aggressio, valeuutiset, pehmoporno, mitä se onkaan, se saa huomioon, se toimii, se lisää sitoutumista ja joku nappaa bonuksensa, niin tavallaan tuossa kohtaa me niin kuin, vähän niin kuin, me aletaan niin kuin tarkoituksellisesti edistää huonoja asioita. Ja silloin, niin kuin mä sanon, jos on tuottavaa, sitä on vaikea pysäyttää. Mutta just tämä, että meidän pitäisi niin kuin, ennen kuin me vähän niin kuin tehdään ja sitten huomataan, että ai täällä oli huonoja sivuvaikutuksia, niin me pitäisi niin kuin mieluummin etukäteen niin kuin päättää, että mihin tämä vie. Koska nyt nähdään, kun tätä niin kuin some-kilpailua ja niin kuin tunkua niin paljon, niin keinothan vaan kovenee. Että materiaalit lyhenee, se tulee entistä räväkämpää
jos yksi palvelu tekee jonkun kaunistusfiltteri, niin toisen palvelun pitää reagoida, tehdä parempi. Ja sitten tämä synnyttää kierteet, että kella on paras kaunistusfiltteri, mutta sitten kukaan ei kysy, että mitä tämä tekee niin kuin nuorten minäkuvalle. Eli me päädytään semmoiseen kilpailuun, missä niin kuin hirveästi aivokapasiteettia ja suunnittelua ja talenttia, siis äärettömän niin kuin lahjakkaita ihmisiä miettii niin kuin väsymykseen asti, miten ne saisi niin kuin tavallaan edistettyä niin kuin sellaisia asioita, mitkä sitten hyvinvoinnin kannalta vaikka niin ei nyt ihan kestä päivänvaloa. Niin tämä on niin kuin, ja sen takia mä en niin kuin syyttäisi myöskään niin kuin, tai osoittaisi sormea tavallaan niihin niin kuin firmoihin, sä sanot, että Facebook tai Meta on paha tai TikTok on paha tai ne suunnittelijat on paha tai ei. Se on enemmänkin se kannustin järjestelmä, jonka puitteissa toimitaan. Ja niin pitkään kuin on fiksua tehdä näitä, niin ei se tule loppuun tavallaan, että niin pitkään kuin valas on arvokkaampi kuolleena kuin elävänä, niin joku tulee ja sitä kannattaa pyydystää sitä valasta. Ja niin pitkään kuin metsästä saa rahaa, kun sen kaataa, niin sulla jollakin on motiivi kaataa se metsä. Että meidän pitäisi jotenkin nähdä se kannustinjärjestelmä, että mä en usko, että some muuttuu hirveästi niin kuin sisältäpäin, jos me ei onnistuta jotenkin sitä kannustinjärjestelmää reguloimaan tai muuttamaan niin, että se haitallinen tapa ei ole enää se tuottavin tapa. Mä näen jotenkin yhtymäkohtia siis niin kuin ilmastonmuutosasioihin tässä aika paljon. Et siis just esimerkiksi tämä, että niin kuin, vähän samalla tavalla kuin tämän niin kuin viimeisen 10 vuoden niin kuin, sosiaalisen median ja internetpalveluiden niin kuin kehittymisen kanssa, niin eihän silloin 100 vuotta sitten tuskin silloin niin kuin kovin moni näki, että niin kuin hetkinen, että meillä on kohta niin kuin, ilmaston lämpeneminen räjähtää käsiin ja se johtuu näistä autoista ja hiilen polttamisesta. Ja sitten kun se on, niin vakiintunut osa meidän arkea, niin siis on siitä nyt niin kuin todella vaikea tavallaan päästä silleen eroon, varsinkin jos siitä on niin kuin iloa monille. Tosin tässä on ehkä silleen tavallaan ehkä kuulostaa helpommalta nakilta tämä niin kuin some, koska me käyttäjät myös, niin kuin, ne alkaa olla niin kuin aika monille niin kuin ihan valtavirrassakin selvää, että mitä ne haittapuolet on. Kun toisin ehkä sitten niin kuin ilmastonmuutoksen kanssa ihmisiä pitää melkein niin kuin ravistella hereille silleen, että lakkaa nyt käyttämästä sun autoa, ei se ole niin tärkeää. Mutta silleen, että me tiedetään niin kuin jo tässä kohtaa aika moni, että niin kuin mitä haittaa siitä niin kuin näistä dark patterneista niin kuin on. Jep. Ja sehän siinä onkin tavallaan, että voi olla, että se firma, joka kaataa metsää Amazonissa tai tekee niitä dark patternsia, ei niin välttämättä niin kuin halua tehdä edes sitä tai ole silleen, niin kuin, että tämä on se, mitä me jotenkin saa kiksejä siitä, vaan päinvastoin ne ajattelee, että jos me ei tehdä tätä, niin toi toinen tekee, koska muuten me jätetään niin kuin rahaa lojumaan pöydälle, että joku sen tulee ja korjaa, että tavallaan kukaan ei välttämättä halua toimia niin kuin huonosti, mutta ne kokee, että ne on loukussa, että on pakko, jotta pysytään mukana ja tuohon tavallaan toisen liikkeeseen tai ominaisuuteen tai provokaatioon niin vastattava tavalla. Se ajaa meidät semmoiseen toimintaan, mistä kukaan ei hyödy eikä kukaan halua sitä, mutta niin on vähän kuitenkin tehtävä. Niin, just nimenomaan kuin tämän niin kuin tämäkin, että jos sä teet omassa maassasi hankalaksi niin kuin polttaa fossiilisia polttoaineita, niin sitten ne muut jyrää sun päälle jollain tapaa jossain kohtaa sitä kehitystä, jos sä teet sen liian nopeasti tai väärin. Ja mä oon miettinyt paljon että milloin kilpailusta niin kuin tulee, milloin se muuttuu niin kuin hyvästä kilpailusta huonoksi kilpailuksi. Kun voisi ajatella, että hei, tuli paljon enemmän niin kuin medioita ja verkkomedioita varsinkin, niin että sehän luo kilpailut, kella on niin kuin parasta journalismia, kella on parhaat jutut ja niin alkaa niin kuin siinä laadussa kilpailemaan, että kuka pystyy näyttämään, että niin kuin me ollaan niin kuin muita parempia, mutta sitten se kilpailu muuttuukin siihen, että ei kun mennään klikkiotsikoihin ihan niin räväkkäämpää ja tavallaan se on se, millä me pyritään saamaan ne lukijat. Sama niin kuin somessa voisi luulla, että mitä enemmän meillä on kilpailua tunkua, niin että kuka ansaitsee meidän luottamuksen ja näyttää, että ne pitää yksityisyydestä huolta ja arvostaa meidän aikaa, mutta sitten se meneekin niin kuin päinvastaiseen, että toi on semmoinen, että miten me voitaisiin tavallaan se kilpailu valjastaa siihen, että ne tekee kaikkensa niin kuin parantaakseen mun elämänlaatua, eikä jotain muuta. Ja näinhän on käynyt aikaisemmin, jos mietitään vaikka autoa,
niin autohan siis, kun mentiin hevoskärrystä autoon, niin sehän niin kuin loi ihan uusia ongelmia, eli alkoi ihmisiä kuoleen liikenteessä, koska nopeudet kasvoja, kaiken maailman muuta juttua. Niin sitten autosta tuli turvallisempi, koska me haluttiin. Eli tuli kaistat, tuli vilkut, tuli turvavyöt, tuli turvatyynyt, tuli lakeja, että niin kuin kännissä ei saa ajaa. Ja niin kuin, autosta tuli turvallisempi, koska me haluttiin sitä. Niin jotenkin nyt, miten somesta saisi turvallisemman, kun tuntuu, että sitä painetta on. Mutta mitä pitää tapahtua, että se niin kuin, että meistä oikeasti tulisi asiakkaita, eikä niistä niin kuin, kelle meidän tietoja myydään. Että me tekisi kaikki ne firmat miettiäkseen, miten mun elämää parannetaan, miten musta tehdään onnellisempi tai jotain. Eli se on niin kuin, että jos lannoite on niin kuin haitallinen, niin ei sitä lannotetta pidä kieltää, vaan ainoastaan se myrkky, mikä siellä on. Ei somea tarvitse kieltää, siellä on paljon hyvää ja varmaan metat ja kaikki on niin kuin pitkään olemassa vielä, mutta ainoastaan se myrkky pitäisi niin kuin kieltää tai sitten pitäisi tehdä, sanotaan, että jos me ei voida kieltää jotain liiketoimintaa tietenkään, niin me voidaan reguloida niin, että sen myrkyn käyttäminen on niin kallista, että se ei ole enää fiksuin tapa toimia. Eli se firma itse tekee päätöksen, että me etitäänkin toisia keinoja nyt, koska vaikka just niin kuin ilmastonkin kanssa tavallaan, että on jotain veroa tai muuta, mitä pitää maksaa, niin se on hirmu kiehtovaa, että niin kuin, jatkaako ne meidän mielten, ajan, kognition, keskittymiskyvyn niin kuin tärvelemistä, niin kuin nyt tuntuu vähän, että on, vai saadaanko me niitä ruotua? Ja tämä on niin kuin, joka kerta, kun, tai niin kuin, niinä useina kertoina, kun niin kuin lähiaikoina on tullut mietittyä tätä aihetta ja sitä, että mitä sille oikeasti voisi niin kuin tehdä, niin jotenkin hankalaa siinä mun mielessä ainakin tuntuu olevan se, että niin kuin se millaiseksi sosiaalinen media ehkä ylipäätään niin kuin, internetin niin kuin sisältö, johon liittyy tällaisia suosittelumekanismeja. Eihän se välttämättä tarkoita edes niin kuin sosiaalista mediaa, vaan siis niin kuin tyyli suoratoistopalveluita sun muita. Niin. Jotenkin tuntuu, että se on niin kuin tietyllä tapaa luonnollinen kehityssuunta, mihin kaikki menee. Ehkä siksi, että sitä ei ole reguloitu. Tai että se on niin kuin vapaa pelikenttä ja se menee, mihin se niin kuin menee. Ja sitten ehkä just mulla on ainakin sellainen fiilis, kun puhuit vaikka tästä niin kuin perinteisestä mediasta, että ne alkaa niin kuin, että sä alat niin kuin näkee, että perinteiset mediat alkaa tuottaa jotain tällaisia somemaisia sisältöjä. Hitto vielä Ylen niin kuin sovelluksessakin on niin kuin se siis storymaisia juttuja. Joo. Mikä niin kuin, eikä niin kuin tämäkin on just silleen, että ei tämä niin kuin ole itsessään niin kuin välttämättä paha. Mua henkilökohtaisesti ärsyttää se, mutta että niin kuin, mä ymmärrän, että se vetoo moni juttu, eikä se välttämättä huononna sitä niin kuin Ylen laatua sinänsä. Mutta että, niin kuin, että tavallaan se mun pointti on se, että niin kuin asiat menee jotenkin tällaiseen tietynlaiseen suuntaan niin kuin koko aika, koska ei sitä niin kuin rajoiteta. Ja sitten mä niin kuin mietin, että sillä asialle voisi tehdä jotain, niin se on niin kuin, tuntuu jotenkin, että aina jos on joku niin kuin kehityskulku, joka menee niin kuin tavallaan itsekseen johonkin suuntaan, niin sen niin kuin estäminen sinne suuntaan, tai se että estäisi sitä menemästä niin kuin just siihen suuntaan, niin tuntuu hirveän jotenkin hankalalta ja monimutkaiselta. Ja niin kuin melkein sellaiset, että me tarvitaan jotain niin kuin todella uutta ja niin kuin mullistavaa ajattelutapaa, että tämä saadaan niin kuin käännettyä johonkin toiseen suuntaan. Jep. Varsinkin kun kyseessä on niin kuin älypuhelimet, eli tiedon hankintavälineet, mitkä, että jos niitä vähänkään rajoittaa, niin se niin kuin helposti näyttää hyvin semmoiselta niin kuin autoritääriseltä, että me jotenkin aletaan niin kuin supistaa jotenkin sitä, mikä luonnollisesti olisi. Mutta just niin kuin sä kuvasit tavallaan, että siinä huomiokilpailussa, niin ne tehokeinot kopioidaan muilta. Ja sitten tavallaan se some, kun se on niin hyvä, niin sitten perinteisetkin mediat alkaa niin kuin pelaamaan siis somen peliä tavallaan, että niitä samoja keinoja alkaa ujuttaa sinne. Ja siitä, että niin kuin journalismi sit voi ajatella, että niin kuin kärsii
Tai ainakin semmoisen niin kuin lukemiseen perustuneet mediat, missä itse asiassa ei enää hirveästi tarvitse edes lukea, koska siellä on, niin kuin, siellä on kaikkea muuta. Niin. Mutta joo, toi on niinku, se on kiinnostava. Sun kirjan nimi oli, saisinko huomiosi? Ja siis sehän on niinku itse asiassa, melkein voisi sanoa, että se niinku koko tämän homman ydin tavallaan. Sä puhut siinä siitä niinku huomiotaloudesta ja siitä, että niinku ihmisten huomio on itse asiassa se niinku ehkä suurin kauppatavara nykyään tässä kontekstissa ja että sekin niin kuin, että miten sekin alkaa olla niin kuin, siitäkin syntyy ilmiöitä, koska niin kuin se huomiokin on niin kuin rajallista. Mä rupesin miettimään, että onko siinä niin kuin, olisiko siinä jotain keinoja käyttää mahdollisesti sitä niin kuin huomiota ikään kuin hyvään tai jotenkin tavallaan kaapata se itse huomio jollain tapaa. Siis paljonhan me niinku voitaisiin itse tosiaan vaikuttaa niinku siihen että mihin se oma huomioaika menee. Mutta me ei olla ehkä kovin niinku hyviä siinä, että me niinku tarkkaillaan. Se on niinku metataito, että mihin mun ajattelu ja huomio menee. Huomaanko, kun joku varastaa mun huomion? Tunnistaanko mä vaikka sen, että miten tavallaan automaattisesti mun huomio toimii? Niin se on semmoinen asia, mitä me ei ehkä olla tuolla tavalla tarkasteltu hirveästi. Että, ja tämä on myös niinku sitä, että tuntee itsensä. Siis osaa niinku, Linda Stone, semmoinen teknologiajohtaja Piilaaksosta, niin on lanseerannut semmoisen käsitteen tai ajatuksen kuin sähköpostiapnea. Ja se sanoi, että se huomasi, että kun hän avaa sähköpostin, niin sen hengitys muuttuu. Siis aika huomaamatta, suurin osa ei edes tajua sitä, mutta semmoinen syvä, läsnä oleva rauhallinen hengitys itse asiassa muuttuu. Se alkaa niin kuin pintahengittää, jotain jännitteitä tulee. Tekin tämmöisen epävirallisen eksperimentin kotona ja huomasi, että 80% kaikista huomaamattaan muutti sillä sekunnilla niin kuin hengitystään, kun sähköposti avautui. Niin nyt mitä tulee siitä, että sä et hengitä kunnolla ja syvään, niin sanotaan kroonistuessa vaikka verenpaine tai stressi tai mitä ikinä ongelmia, niin harva on niin kuin kiinnittänyt oikeasti huomiota siihen, että kun sä oot puhelimella, niin milloin sä oot zombi, milloin sä oot läsnä. Milloin sä teet tietoisia päätöksiä, milloin sä teet automaattisesti huomaamattasi päätöksiä. Hipasuunhan niin kuin kätkeytyy tosi monta päätöstä. Se on niin pieni ele, me ei niin kuin tajutakaan, että kuinka me niin kuin, se tietoisuus katoaa sinne hipasun taakse tavallaan. Ne on niin kuin opettanut meitä siihen, että heti, että me, niin kuin, me tehdään huomaamatta päätöksiä aika paljon, kun me ollaan tuolla niin kuin somessa. Niin yhtä kaikki, nyt jos me ei tunnisteta itsessämme tavallaan sitä, miten mun käyttäytyminen muuttuu, kun mä olen siellä somessa tai sähköpostin äärellä tai mikä se onkaan, niin me ei osata tavallaan niin kuin pyytää apua tai pyytää niin kuin toivoa parempaa. Me jotenkin otetaan itsestäänselvyytenä, no sähköposti nyt on vain tämmöinen ja näin se on aina ollut ja some nyt on vaan, että me jotenkin totutaan siihen, että me ei nähdä vaihtoehtoja. Ja nyt, jotta me voitaisiin suunnitella semmoinen sähköposti, mikä ei nyt vaikka muuta sitä hengitystä tai some, joka ei luo semmoista tiettyä jotain ahdasta fiilistä, niin ensinnäkin suunnittelijoiden pitäisi olla niin kuin sisäisen maailmansa niin kuin mestareita. Se niin kuin suunnittelija ei voi tavallaan tehdä muutoksia sähköpostiin, jos sen itse ei ole ensin tajunnut tätä vaikutusta. Niin se on ehkä yksi. Toinen on sitten se, että me niin kuin pitäisi niin kuin, mä sanoisin, että meidän pitäisi niin kuin pystyä tuomaan niin kuin näkyväksi niitä tilanteita, missä me tehdään huomaamattamme päätöksiä. Koska vasta silloin niin kuin se ihmisen, sen asiakkaan ongelma voi oikeasti ratketa tai se ihmistä, niin kuin se huomataan kunnolla, kun hän kokee, että hän voi tehdä semmoisia valintoja, mitkä heijastaa hänen omia arvojaan tai hänen omaa toivetta tai tavoitetta. Että jos mä teen niin kuin vahingossa huomaamattani päätöksiä, mitkä ei ole mun oman edun mukaisia, niin mä ajaudun niin kuin pois siitä, mitä mä alun perin halusin. Niin toi on niin kuin hyvin niin kuin, se on niin kuin hieno varasta. Mä oon, niin kuin, nyt kun mä itse tästä vinkkelistä niin kuin olen yrittänyt alkaa niin kuin pysähtyä koko ajan, kun mä avaan mun läppärin, kun mä menen tonne, kun mä istun bussiin, kun mä menen kauppaan, niin kuin, että kun tällä tavalla alkaa niin kuin koko ajan katsoa ympärille, että niin kuin, pysyykö mulla niin kuin kontrolli? Onko mä tässä tilanteessa niin kuin se tietoinen toimija vai yritetäänkö mua ujuttaa
niin kuin siihen, mitä kauppa haluaa, siihen, mitä some haluaa, siihen, mitä toi ja niin edelleen. Niin jotenkin mä nyt niin kuin, semmoinen vanha stereotypiahan on ehkä se, että semmoinen insinööri ei ole niin kuin tunteiden tulkki. Niin mä sanoisin, että tänä päivänä nimenomaan sillä henkilöllä pitäisi olla tosi hyvä niin kuin reflektiokyky, että hän pystyisi niin kuin havaitsemaan tämmöiset nyanssit, niin kuin humanistisia näkökulmia ennen kuin hän sitten niin kuin päättää, että se on nyt tommonen se. Ehkä tämä on vaan sitä, että ja niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että eihän kaikkea voi niin kuin tietää etukäteen, siis ei voi tehdä täydellistä. Että monesti me opitaan ne muutokset sitä mukaan, kun ne se tapahtuu ja monesti se, mikä ikinä se teknologia onkaan, se tavallaan karkaa sen suunnittelijan tarkoitusperistä. Näin on käynyt niin kuin hyvin, hyvin usein. Yhtenä esimerkkinä, mikä siellä kirjassa, jos me ihan lyhyesti avaan, niin on henkilövaaka. Eli alkujaan se oli tietenkin keino mitata niin kuin painoa, mutta pikkuhiljaa, kun ensimmäistä kertaa me saatiin kotiin tämmöinen väline, ja sä pystyt joka päivä mittaa sun paino, mikä oli aikaisemmin hyvin vaikeaa ja harvinaista, niin tämä uusi teknologia opetti meitä antaa aika paljon merkitystä sille numerolle siellä vaassa, mikä alkoi muuttamaan ihmisten minäkuvaa. Että onko mä ylipainoinen, onko mä alipainoinen, grammalleen sä pystyt, sä voit olla pakkomielteinen sen, tulee painonhallinta, televisio-ohjelmia, tulee bisnestä sen ympärille, tulee kokonainen toimiala. Ja meillä on monia muitakin mittareita, millä terveyttä voisi arvioida, kuten vaikka kehomassa-indeksi tai verenpainetta ja veren kemialliset ominaisuudet. Mutta koska niihin ei ole helppoa mittaria, niin me vähän niin kuin unohdettiin ne ja sitä ajateltiin, että terveys on yhtä kuin mun paino. Niin ei ne vaan kehittäjät ajatellut, että nyt luodaan semmoinen teknologia, mikä saa ihmiset unohtamaan terveyden muut tärkeät osa-alueet. Ei, vaan ne teki vaan ratkaisun ihan konkreettinen, objektiivinen mittari. Niin tavallaan se teknologian tuoma kulttuurin muutos olisi ollut mahdoton ennustaa siellä, kun laitettiin vaakaa kasaan. Niin samalla tavalla ei mekään niinku osata sanoa, kun me se sähköposti tehdään tai jotain muuta, niin et ei voi niinku silleen väärällä tavalla vastuuttaa, että miksi ette niinku, et se on niinku, mutta sitten kun me huomataan tämmöisiä asioita, niin meidän pitäisi pystyä jotenkin fiksaamaan niitä. Ja toi vaaka on siinä mielessä ihan hauska esimerkki, koska se on niinku, just tämä, että joku keksi sen vaan ja sitten niinku huomataan, että no, jengi alkaa niinku vahtaamaan omaa painoansa, että ei tämän, niinku näin pitänyt mennä, että ihmisen ei tämä pitänyt olla teille ongelma. Mutta et sä voi sitä oikein vetää enää takaskaan. Silleen, ja niinku, et sä et ajatellut sitä etukäteen, mutta tuskin sä sitten ehkä niinku estänyt itseäsi luomasta sitä siltikään, koska se on hiton kätevä vehje. Ja sitten niinku, se niinku pohjaidea, tai niinku, että et sä voi enää niinku säätämällä sen vaan yksityiskohtiin tehdä siitä muuta kuin sen vaan. Että sitten tarvitaan ehkä niinku jotain muuta koko siihen kaikkeen kulttuuriin, silleen, mikä saisi ihmiset suhtautumaan siihen vaakaan jollain eri tavalla. Just niin. Ja sen takia jotenkin ennen kuin me laitetaan joka kotiin, tiedätkö niin kuin nyt vaikka VR tai joku muu teknologia, niin meidän pitäisi niin kuin ymmärtää sitä ennen kuin se on joka paikassa. Että mitä tämä tekee just vaikka kasvavalle ihmiselle tai lapselle, nuorelle, niin jotenkin. Mä mietin itse näitä niin sosiaalisen median alkuaikoja, jotain niin IRC-galleriaa ja sitä varhaista niin Facebookia, niin jotenkin niin kuin, niin käyttäjiähän oli jotenkin ihan sikana, mutta sitten niin kuin pienet muutokset siinä matkan varrella sai sen jotenkin koko homman kääntyy jotenkin niin kuin ihan joksikin muuksi. Viraalidynamiikka ja siis tykkäykset ja personalisointi. 2009-2012 noin ajattuu se muutos, niin silloin niin kuin some muuttui aika radikaalisti. Ja me ihmiset, jotka oltiin jo somessa, niin me alettiin muuttua sen mukana. Tavallaan mehän ei, niin kuin, kukaan ei mennyt someen, että hei, mä haluan kehittää itselleen yhden uuden riippuvuuden. Me mentiin tosi hyvistä syistä sinne, että yhteisöllisyyttä, ystäviä. Länsimaailma oli pitkään mennyt jo individualistiseen suuntaan. Voi olla, että nämä Mark Zuckerberg ja kumppanit ajattelivat, että hei, me tuodaan ongelma tähän, että make world more connected, niin kuin niiden slogankin oli jossain vaiheessa. Että ne ajatteli niin kuin ratkaisevansa tämän. Mutta sitten mitä kävi, niin jotenkin ehkä sitten. Ja miten tämä itse asiassa meni siis? Mä en edes sitten muista näin taakse
niin kauas taakse, mutta sitten mä ihmettelin sitä, kun luin tätä sun kirjaa, että siis, että eikö siinä tosiaankaan ollut tykkäystä niin kuin heti alusta asti? Ei ollut, joo. Siis se tuli 2009 siinä oli yksi toinen sovellus, mistä Facebook saa sen idean, vaikka se monesti katsotaan niin kuin Facebookin keksinnöksi. Niin. Mutta yhtä kaikki, niin se ongelmahan oli se, että kun oli niin paljon alkoi olla sitä materiaalia, ja se oli kronologisessa järjestyksessä, niin Facebookilla ei ollut mitään dataa tavallaan, että mistä se ihminen tykkää ja mistä ei. Se tykkäysnappi oli keino niin kuin löytää siitä ihmisestä, että mitkä on sille sopivia sisältöjä. Ja sitten kun me tiedetään, niin sitten me voidaan alkaa järjestää ne niin, että siellä on niin ylimpänä ne tärkeimmät ja sulle tulee se oma personalisoitu uutisvirta, mikä sitten aloitti tämän tavallaan kierteen. Ja mikä on silleen siis huvittavaa, että sitten samaan aikaan, mä muistan kun se tuli, mä en itse asiassa muistanut, että se liittyy just tähän niin kuin tykkäykseen. Mä muistan vaan, että se uutisvirta jossain vaiheessa muuttui niin kuin, kronologisesta niin kuin älykkääksi. Ja mä muistan, että se ainakin niin kuin mun piireissä, niin kuin, että hitto vieköön, kun sitä vastustettiin jotenkin ihan niin kuin todella radikaalisti. Ja Instagramissa oli sama, mä muistan ihmiset. Joo. Ja sitten en mä tiedä hyväksyykö ihmiset sen vai niin kuin, alkoiko se sitten niin kuin toimii jotenkin sit niin kuin lopulta kaikki meihin. Ja toihan on itsessään jo kiehtova huomio tai havainto, että vaikka me kiukutellaan ja sanotaan, että ei, tyhmä ja ei, ja nyt RIP Twitter trendasi joskus, kun Twitter meni sama, että se on niin kuin siinä, ja WhatsApp on rypenyt yksityisyys, Facebook, ne on kaikki niin kuin rypenyt vuorotellen niin kuin erilaisissa skandaaleissa, mutta mikä tilanne nyt porskuttaa vahvempana kuin koskaan. Että vaikka me niin kuin uhkaillaan, että nyt lähen ja nyt se on siinä ja taas mua ärsyttää, niin voi ehkä kysyä, että eikö meillä ole mitään mihin mennä. Vaihtoehto on pakko niin kuin hyväksyä ne pelin säännöt, mitä ne some-sovellukset niin kuin ajaa, että miksi mä menisin johonkin toiseen alustaan, missä kukaan ei ole. Ja samahan tietenkin, jos miettii, niin kuin, monellahan se on myös työ, se on niin kuin näkyvyys, mitä sieltä halutaan, niin miksi kukaan aloittaisi käyttää jotain toista videopalvelua kuin YouTube tai Vimeo, kun kukaan ei löydä sua sieltä. Ja onhan näitä siis, se on niin iso bisnes, että niin kuin yrittäjiä on, siis kilpailua on ollut, mutta se mikä on niin kuin huomiolle pantavaa, onko se sitten joku Clubhouse tai BeReal tai mitä näitä on niin kuin tullut ja jokseenkin niin kuin jäänyt, niin monet sitten kuitenkin kommentoi tai arvioi niitä jossain App Storen arviointikentissä, että ihan surkea ja ei jaksa yhtään ja ihan todella ja niin kuin yhtä tähteä. Ja sitten kun miettii, että näitäkin on kuitenkin tehty ihan valtavalla niin kuin rahalla, ihan maailman huiput on miettinyt ja tuloksena on käyttäjän mielestä niin surkki, tai jotenkin, että ei niin kuin vaan pärjää ollenkaan muille, niin se kertoo lähinnä kuinka maagisen hyviä niin kuin nämä parhaat on siinä, mitä ne tekee, siis TikTok, Instagram ja kumppanit, että tavallaan niitä on hyvin vaikea voittaa, niin kuin, että sen kilpailun, että sinne niin kuin läpi on päässyt vain ne parhaista parhaat ja niin kuin hyvätkin yritykset niin kuin teilataan heti, että tästä ei ole mihinkään. niin se on, että kuka tämän niin kuin, onko se edes mahdollista niin kuin käyttäjien aikaa kunnioittavalla sovelluksella, joka välittää vaikka onko semmoisella edes mahdollista niin kuin taistella tai TikTokia vastaan? Onko pakko niin kuin ryhtyä siihen peliin, mitä ne pelaa? Yksi otsikko siellä kirjassa on, ja tämä on niin kuin laajempi näkökulma, mutta että pitääkö meistä tulla Kiinan kaltaisia pärjätäksemme Kiinalle? Että kun joku tavallaan asettaa sen niin kuin tavan toimia, niin pitääkö adoptoida se tapa toimia myös muiden sitten, jotta pysyy mukana. No, ei ole helppoa semmoista selkeää, että tehdäänkö näin vai näin vai näin. Niinpä. Ja tämä on ehkä, mä voisin samaan syssyyn heittää sen, että tämä on myös tavallaan tämän huomiotalouden vähän semmoinen ongelma. Että jos nyt vaikka näistä aiheista mentäisiin puhumaan johonkin telkkarin tai muuanne, niin sitten kyllähän niin kuin aina se on silleen, että hei, että voiko tiivistää 3 pointtia? Voiko sä, tiedätkö, niin kuin tuulippukukansa, väännä rautalangasta lyhyesti ja napakasti. Ja sitten jos meitä kannustetaan tavallaan one-linereihin, täkyihin, meitä niin kuin kannustetaan optimoimaan tavallaan fundamentalismia kohti, että me niin kuin tehdään asioista sit niin kuin, että me saadaan se äänemme kuuluviin, niin sekin tavallaan on vähän niin kuin haaste tässä, että miten tämmöistä järkelmäistä haastetta niin kuin lähdetään taklaamaan, jos meidän keskittymiskyky ja mahdollisuus median kautta
on niitä soundbiteja ja 10 sekunnin tai jotain tämmöisiä. Et vähän sama kuin ilmastonmuutos, että pitääkö siitä tehdä niin kuin viihdettä ja semmoista niin kuin hauskaa ja kaikkea tämmöistä, jotta sille löytyy niin kuin aikaa ja huomiota. Et ei, niin kuin, se on ehkä vähän sama kuin siinä journalismista, me puhuttiin vähän aikaisemmin, että niin kuin, ollaan niin kuin tilanteessa, missä pitää vähän niin kuin uhrata jotain siihen, että pysytään pinnalla. Niin, pitää alkaa niinku käyttää niitä samoja keinoja jollain tapaa. Miten sä houkuttelet vaikka jengiä pois niin kuin TikTokin kaltaisesta, tai varsinkin niin kuin TikTokin ongelmakäyttöä niin kuin jotenkin jonnekin terveemmälle alustalle niin kuin niillä TikTokin omilla keinoilla, koska ne keinot on just ne, joita pitäisi yrittää välttää, niin se on niin kuin tietyllä tavalla mahdotonta. Se on vähän sama, että kun miettii, että kun tuli niin kuin pikaruoka, prosessoitu ruoka ja sitten joku keksii, että paljon rasvaa ja sokeria ja suolaa, se on niin kuin vastustamattoman hyvä, niin miten sä saat ihmiset niin kuin syömään parsakaalia ja niin kuin tieto ei selvästikään auta. Ravitsemustieto ei saanut meitä syömään terveellisemmin. Että maailmassa on enemmän niin kuin elintapasairauksia ja ylipainoa ja mitä muuta kaikkea kuin varmaan koskaan. Et se, että me nyt kerrotaan ihmisille somen haitoista ja vaaroista, niin todennäköisesti ei toimi. Ei ylikulutuspäiväkään saanut meitä niin kuin lopettamasta sen turhan krääsän ostamista, niin tuntuu siltä, että miten me, me ei niin kuin löydetä semmoista immuniteettia niille asioille, mitkä tavallaan, siis että jos mä tiedän vaikka, että just rasva ja sokeri ja suola niin kuin liiassa määrin on huono mulle, mutta kyllä mä silti maistan ne. Ne on sika hyviä. Ja ei se tieto muuta sitä, että mä nautin siitä. Niin. Sama juttu, mä tiedän, että vaikka valo keskellä yötä, kun se näyttää niin kuin silmää jonkun lampun vaikka, niin sehän niin kuin virkistää, se piristää. Niin ei se tieto muuta sitä niin kuin vaikutusta. Niin tässäkin on vähän se, että vaikka mä kuinka tietäisin, että TikTok on niin kuin jotenkin, tai joku muu huono, niin se edelleen toimii. Se vaan niin kuin, ja just se, että jos me ei huomata sitä, kun meidän huomio menee sinne, niin tavallaan se on niin helppo niin kuin retkahtaa tavallaan siihen semmoiseen, että vahingossa taas, jos sulla on niin kuin parskaalit ja karkit sekaisin siellä puhelimessa, niin totta kai sä avaat sen karkkisovelluksen. Ja nyt kun sä et voi mitään tehdä ilman älypuhelinta, niin sä oot niin kuin pakotettu käyttämään sellaista laitetta, missä sulla on koko ajan saatavilla joka ikiseen tylsään hetkeen niin kuin ratkaisu on aina se karkkipussi taskussa. Niin kyllä sä silloin niitä karkkeja syöt enemmän kuin että se olisi niin kuin kettingillä jossain nurkassa. Niin tämä on ehkä myös se, että jos sä oot alkoholisti, sä voit vähän niin kuin auttaa sitä raitistumista sillä, että sä viet kaiken alkoholin pois kotoa. Sitä ei ole silloin saatavilla, mutta sä et voi niin kuin irtautua älypuhelimen tai, no voit joo, mutta siis moni asia jää tekemättä, jos ei ole pääsyä vaikka internettiin. Niin jotenkin se niin kuin, että me ei voida syyttää ja vastuttaa sitä yksilöä, tai sanotaan ainakaan laittaa niin kuin sen hartiolle niin kuin sitä, että sun pitää nyt niin kuin jotenkin, että ikään kuin ilmastonmuutos ratkeaa sillä, että sä muistat niin kuin sammuttaa valot. Ja nyt jos sulla on somen kanssa ongelma, niin hei tsemppaa ja lopeta. Ja, että se on enemmän se, että meidän pitää se ympäristö pystyä fiksaamaan niin, että on niin kuin helpompaa tehdä niitä hyviä päätöksiä, eikä niin, että kun se on koko ajan joka paikassa mukana, niin sieltä tulee niin helposti sitä stimulaatioa, niin se on niin kuin liikaa pyydetty. Niin. Että Mä mietin tuossa, kun aiemmin puhuttiin siitä tästä ilmastonmuutoksesta esimerkiksi, että se on silleen hankalampi, tai mun mielestä kuulostaa silleen hankalammalta ongelmalta siinä mielessä, että kun niin kun, harva ehkä kokee niitä haittoja, tai ainakin ne tulee silleen viiveellä, en mä tiedä, jossain saarivaltiossa, jossain muualla täältä, niin kun sitten taas niin kun, musta tuntuu, että somessa ehkä, tai niin kun, tämän aihepiirin ympärillä ylipäätään sun on ehkä niin kun mahdollista toisaalta kokea niitä haittoja kuitenkin niin kuin paljon niin kuin nopeamminkin ja ihan silleen niin kuin
itse, tai silleen, että ne haitalliset vaikutukset ei tapahdu jossain, vaan tapahtuu sus itsessäsi. Jep. Ja se on niinku ehkä, niinku, käy mielessä, että onko siinä ehkä jotain avainta siihen. Et mä mietin niinku omaa somen käyttöä esimerkiksi, tai omaa, niinku, jos ollaan oikein spesifisiä, niin miettii vaikka niinku Facebookia, joka just silleen alun perin oli jotain, jonne mentiin siksi, että siellä oli kaikki friendit ja siksi, että sä näit, mitä niille kuuluu. Ja sitten se on niinku muuttunut sellaiseksi, mistä niinku mun piireissä myös esimerkiksi niinku kuuluu enemmän ja enemmän niinku, valitusta siitä, että miksi tämä on mennyt tämmöiseksi, että en mä näe Facebookin siinä niinku uutisvirrassa enää niinku mitään sellaista, mitä mä niinku halusin alun perin nähdä, että mä näen jotain helvetin riilejä, missä joku tyyppi kaatuu jonnekin jorpakkoon, mitkä on hauskoja, ja sitten mä toki jään kattoon niitä sille, mikä tää on, ja sitten se luulee, että no näistä mä tykkään, näitä tulee lisää. Ja silleen, että mä huomaan, koska se menee niin pieleen siitä, mitä mä sieltä oikeasti haluaisin, niin mä tavallaan, se tulee tietoiseksi, ja mä niin kun, että silleen, että se on mahdollista niin kun kokea tavallaan ensikädessä se niin kun, koko sen systeemin viallisuus tavallaan. Siis mun tuli 2 juttua mieleen. Eka ehkä liittyy just siihen, kun puhuttiin AB-testaamisesta, ja miten helposti huomio menee johonkin. Niin jos ajaa, tämä on tämä esimerkki, että jos ajaa moottoritiellä ja sä näet kolarin, ja sä katot kolaria, tai siis sä niin kuin automaattisesti, sä et ole niin kuin päättänyt katsoa kolaria, sun on vaikka olla katsomatta, sanotaan näin. Mutta nyt sama juttu, jos sä näet just joku ajaa jorpakkoon, niin tietenkin se tekoäly tai se ohjelmisto niin kuin ymmärtää, että ahaa, sä tykkäät siis katsoa kolareita, sä tykkäät katsoa jorpakkoon lentämistä, tuplataan se syöte. Ja sen niin kuin AB-testaamisen on niin kuin vaikea ymmärtää, että niin kuin irrationaalista toimintaa. Joku katsoo sitä, että jotain paiseita puristellaan, mutta se, ei, niin kuin, se syy ei ole se, että mä tykkään siitä, vaan se, että niin kuin, ihminen on semmoinen, että se on vaikea olla niin kuin katsomatta, vaikka se olisi inhottavaa tai jotain tällaista. Niin kuin, että silloin tavallaan se tekoäly ei voi niin kuin ymmärtää oikein niin kuin, jotenkin meidän tarpeita tai halua tai arvoja, semmoisia asioita, vaan se katsoo vaan sitä, mitä tapahtuu. Ja niin absoluuttisesti sinä katsoit sitä, sun on pakko tykätä siitä. Vaikka tommoinen niin kuin vaikea nyanssi. Niin toinen tuli mieleen se, että kun puhuit siitä, että kun me tavallaan nyt huomataan ne vaikutukset niin kuin itsessämme vähän nopeammin, niin meillä on se mahdollisuus, että kun me muistetaan aika, kun oli offlinea, ja kun koulussa vielä ei ollut sitä tai illallispöydässä, että oli aina se puhelin, niin me voidaan arvioida sitä, että olisi kiva saada vähän lisää tätä offlinea, tai me huomataan käyttäytymisessä, että hei, mun keskittymiskyky on huonontunut, tai mun läsnäolo tai jotain huonontunut. Mutta nyt kun miettii lapsia ja nuoria, joilla ei ole sitä kokemusta, kun ei ollut puhelimia, niin tavallaan ne ei huomaa itsessään mitään muutosta, koska se on aina ollut sitä. Ja nyt se on musta niin kuin, että heille on olemassa vain se maailma, missä tykätään, on filttereitä, missä poseerataan, luodaan imagoa ja niin edelleen. Niin voi olla, että ne ei niin kuin, niillä on vaikea ajatus kaivata jotain toista. Siis että jos mä synnyn kaupungissa, missä on hirveästi roskia ja missä aina niin kuin, se on hyvin epäsiisti, niin mä alan niin kuin uskomaan, että kaupungit on tämmöisiä. Mutta jos mulla olisi kokemus siitä, että se kaupunki voisi olla ihan erilainen, niin mä osaisin tavallaan toivoa tai haluta tai tehdä jotain parempaa. Sama, jos mä oon aina koko ikäni viettänyt semmosessa somessa, mikä niin kuin on tämmöinen niin kuin likainen kaupunki, niin tavallaan kuinka hienoa olisi, jos meillä olisi semmoinen niin kuin kokemus siitä, että sen ei tarvitsisi olla tämmöinen. Se voisi olla ihan erilainen. Meidän ei pidä hyväksyä, että se, mitä me ollaan nyt saatu, on tästä ikuisuuteen. Että me voitaisiin itse suunnittelulla muuttaa sitä. Niin se on ehkä semmoinen, että me voidaan niin kuin vielä nostalgisoida, mutta meidän jälkeen niin kukaan ei tiedä vaihtoehtoa. Ja sinänsä mielenkiintoista kanssa, että toi kuulostaa siltä, että toi itse asiassa puoltaa just sitä ajattelua, mikä sunkin kirjassa monta kertaa mainitaan, se, että Bill Gates ja niin kuin tällaiset alan suuret tunnetut hahmot eivät ole antaneet lastensa käyttää sitä puhelinta ennen kuin vasta niin kuin tyyliin teini-ikäisenä tai näin. Niin tavallaan toi mun mielestä kuulostaa siltä, että toi puoltaa että sitä, että jos lapsillekin antaa niin kuin pitkän ajan niin kuin elää tavallaan elämää ilman, niin kuin sitä, ilman tätä kaikkea,
niin sit sulla on ehkä olemassa edes jonkunlainen sellainen vertailukohta siihen, että mitä elämä on ilman sitä. Totta. Et jos sä vauvasta asti kattelet sitä, jos sulla annetaan se vauvasta asti se puhelin, niin sit sulla ei ole mitään chanssiä, että sä et tiedä mistään muusta. Toi on hyvä pointti. Ja just se niin kuin herättää sen kysymyksen, kun katsoo noita niin kuin piilaakson ytimessä vaikuttavia kuruja, jotka ei anna niin kuin lapsille, että mitä ne tietää, mitä me ei tiedetä. Miksi ne toimii tuolla tavalla ja ne on kuitenkin niin kuin kärryillä tästä paremmin kuin moni meistä, että tulee vähän semmoinen fiilis, että ei herätä luottamusta. Niin. Ja ehkä just niin kuin yhdessä kohtaa siellä kirjassa on semmoinen, niin kuin, että me rakennettiin niin kuin pyramidit ilman sähköpostia ja me mentiin kuuhun ilman somea. Ja että lapsikin kasvaa ihan kiitettävästi, niin kuin on aina kasvanut ilman sitä, että pienestä pitää on joku ruutu. Niin kuin, se voi olla myös ihan siis niin kuin teknologinen polarisoituminen voi olla oikeasti yksi ongelma tulevaisuudessa, kun tavallaan syntyy niitä jakolinjoja, että on ne ihmiset, jotka rajoittaa ja ei anna mitään laitetta, sanotaan pitkään aikaa, ja sitten on ne, ketkä, että kun lapsi huutaa, niin tuppaa sille pädin, kun se saa sen hiljaiseksi, kun se on rattaissa. Ja nyt niin kuin, ja ylipäätään niin kuin se ymmärrys teknologiasta, ja siis, että osaatko sä ylipäätään niin kuin, siis, tiedätkö vaikka mikä tekoäly ja mikä ei, tai siis kuka tietää, kuka ei. Niin lähinnä se, että nämä voi niin kuin seurata sosioekonomisia jakolinjoja ylipäätään, niin mä voisin kuvitella, että teknologinen polarisoituminen on jopa isompi uhka niin kuin tulevaisuuden yhteiskunnassa kuin jopa siis poliittinen polarisoituminen. Että se luo niin erilaiset lähtökohdat ja mahdollisuudet vastustaa ja käyttää näitä laitteita. Yksi kiehtova ajatus, mikä tuli, kun mä kirjoitin, oli se, että kun aina ennen teknologia, siis se mitä sä teet, on ollut tavallaan merkki edistyksestä, että tavallaan että edistys on liittynyt aina uusiin asioihin, mitkä otetaan vastaan ja mitä implementoidaan ja niin edelleen. Niin onko tänä päivänä nyt piste, että tekemättä jättäminen voi itse asiassa luoda kyvykkyyttä ja edistystä, ja nyt se, kuka sanoo ei, itse asiassa niin saa siitä hyötyä. Että jos se teknologia on haitallista, siitä on hyvä pysyä sopivasti erossa itse asiassa. Se oli niin kuin jännä, että ollaanko me päädytty tilanteeseen, missä niin kuin ein sanominen on edistyksen. Onhan nyt jo niitä esimerkkejä, kuin Yuval Noah Hararit ja kumppanit, jotka niin kuin, jolla on mahdollisuus elää ilman puhelinta, kun niin tiimit ja kaikki, niin se, niin kuin, se on oikein niin kuin, se on luksusta nykyään, että sulla ei ole puhelinta tai sulla ei ole, että sä pystyt, niin kuin, se on semmoinen tavoiteltava asia. Niin. Toi myös sitten, että toi on, tai tuli tuosta mieleen mun aihe, josta mä oon tykännyt raivota ja valittaa lähiaikana hyvin paljon, että tästä minä sanoit just tuosta, että jotkut yli ei anna sitä puhelinta pitkään aikaa, ja jotkut antaa niin kuin saman tien pärin käteen niin kuin tyypillä heti siitä asti, kun se täyttää kuukauden. Siinä välissä on niin kuin ziljardi muuta vaihtoehtoa, ja mua ärsyttää tosi usein se, että miten puhutaan ruutuajasta, niin kuin ikään kuin se olisi, niin kuin, se ruutu on vaan ikkuna monenlaisia asioita, mitä voi tehdä, ja silleen, että sä voit antaa lapselle esimerkiksi, tai sä voit antaa itsellesi puhelimen ja niin kuin lukea sillä vaikka Perttu Pölösen kirjan, tai sitten sä voit ottaa sen puhelimen ja käyttää sillä pelkkää TikTokia ja niin kuin kaikkea mahdollista siltä välillä. Ja jotenkin musta tuntuu, että itse asiassa kun näistä asioista, varsinkin mediassa musta tuntuu, kun puhutaan, niin se ei ole aina ihan selvää, mitä tarkoitetaan niin kuin ruutuajalla tai edes somella. Se on, niin kuin, se on hyvin epämääräistä. Ja en mä tiedä, voitetaanko sillä ehkä niin kuin sillä termistön tarkentamisella kauheasti tässä mitään, mutta se on yksi asia, joka niin kuin ehkä jotenkin välillä ärsyttää. Mä oon kiinnittänyt samaa huomiota, että se ruutuajan lisääntyminen ei näytä vielä niin kuin luovan ongelmia, mutta someajan lisääntyminen joo. Eikä se somekaan pari tuntia päivässä, niin ei ole vielä merkittävää, niin kuin tutkimusten mukaan niin kuin merkittävä ero, mutta 4-5 tuntia päivässä, niin sit on niin kuin selkeä vaikutus. Ja silläkin on vielä, että miten sä somea käytät. Se on huomattu, että niille se on kaikista haitallisin, jotka on pelkästään passiivisia, niin kuin muiden uutisten seuraajia ja niin kuin lurkkaajia. Että ne, ketkä osallistuu kellä se oikeasti on sosiaalista, niin he saa sitten paljon enemmän hyötyä. Että se on missään määrin just semmoinen, niin kuin, että se menee vähän mustavalkoiseksi välillä. Ja
niin kuin, sitä niin kuin, miten mä oon lähestynyt sitä on, että me voidaan tavallaan jaotella sovelluksia niin kuin neutraaleihin ja koukuttaviin. Että neutraalit on semmoisia sovelluksia, missä ei ole näitä mekanismeja, mitkä pyrkii saamaan sut jotain. Siellä ei ole tykkäysnappuloita, siellä ei ole jakoa, siellä ei ole tähtiä, pisteitä, tasoja, sydämiä. Eli vaikka Word on aika neutraali sovellus, se ei halua sulta mitään, koska Wordin ansaintalogiikka ei perustu siihen, kuinka monta kertaa se saa sut sen dokumentin ääreen. Photoshop, MacBook, kuva, siis kamera, muistiinpanot, sää, on paljon semmoisia, niinku, missä tavallaan se on puhtaasti työkalu. Mutta sitten on semmoisia appeja, mitkä pyrkii nimenomaan, ne haluaa sulta jotain. Ja sen takia se on niinku tärkeää, että sinne nivotaan ja leivotaan semmoisia ominaisuuksia, mitkä luo pelillisyyttä tai viihdettä tai jotain muuta. Että joku vaikka FaceTime, niin hyvin neutraali, koska FaceTime ei hyödy siitä, kuinka pitkiä ne puhelut on. Niillä ei ole mitään tarvetta niin kuin provosoida sua, sillä on mitään syytä, miksi sydänten pitäisi lentää tai muuta. Eli mä niin kuin sen ruutuajan sijaan mä just niin kuin jotenkin hakisin sitä vastausta vaikka sieltä, että se sovellus, mitä me käytetään, niin onko se puhtaasti vaikka nyt piirustussovellus, ja se niin kuin auttaa luovuuteen ja vaikka mihin, ja se on hienoa. Vai onko siis semmoinen joku vaikka videosovelluskin, mikä niin kuin pyrkii niin kuin saamaan sut katsomaan monta videota, koska siinä on se heti, siellä on tietty niin kuin oletus niille kehittäjille, että niiden kannattaa tehdä tiettyjä ratkaisuja niiden videoiden kanssa. Niin toi on semmoinen, mä oon vaikka oman puhelimeni jaotellut sille eri näkymät. Mulla on neutraalit sovellukset, sitten mulla on niin kuin nämä niin kuin tämmöiset multa jotain haluavat sovellukset. Ja sitten mä niin kuin tiedän, kun mä swipaan sinne seuraavalle sivulle, nyt Perttu, nyt sä menet sinne, minne niin kuin upotetaan aikaa. Ja toi muutenkin niin kuin laajemmin, mä sanoisin, että on kahdenlaisia firmoja, että ne firmat, jotka, niin kuin, joiden kanssa haluat olla mahdollisimman vähän tekemisissä, että joku teleoperaattori tai pankki tai kodinkoneet, että mitä vähemmän sieltä kuuluu mitään, niin sen parempi, että sen pitää vaan toimia. Mä en halua nyt, niin kuin, tiedätkö, että on ne semmoiset. Mutta sitten on nämä tämmöiset firmat, mitkä nimenomaan, mitä enemmän aikaa kuluu, sen parempi. Eli suoratoistot ja somet ja viihde ja muu. Ja ongelma tulee välillä se, että jotkut semmoiset, minkä kanssa mä en halua käyttää aikaa, niin yrittää tulla sellaisiksi, että ottaa sun elämästä isomman osan. Ehkä toi on semmoinen niin kuin yksi tapa nähdä tämä ruutuaika keskustelu. Tuli mieleen, se on hurjan ärsyttävää, jos joskus niin kuin, mä en tiedä mitä tilanteet nämä tarkalleen ottaen on, mutta joskus huomaan silleen, että sä oot tehnyt jotain silleen, että joku sovellus on jollain tapaa muuttanut, tai sä olet antanut luvan sille muuttaa niin kuin viestiasetuksia, ja sitten sulla on yhtäkkiä silleen, että sä saat jokaisesta saakelin niin kuin, tägäyksestä tai mistä ikinä, niin sä saat sen notifikaatio, koska mullahan ei itsellä ole siis niin kuin mistään tai hyvin rajattu määrä niin kuin tällaisista varsinaisista sovelluksista niin kuin mitään notskuja päälle. Mutta mä mietin tästä, mun pitikin kysyä, kun sä sanoit tuosta, että sä oot siirtänyt noin vaaralliset softat sinne muualle siinä puhelimessa. Miten sä niin kuin, varsinkin niin kuin tämän kaiken kirjan kirjoittamisen jälkeen tehdyn pohdinnan jälkeen ja aikana tehdyn pohdinnan jälkeen, niin miten sä käytät tällaisia, ei pelkästään somea, vaan näitä niin kuin huomiota kaipaavia sovelluksia nykyään? No siis ensinnäkin toi, että siirtää ne sovellukset, tavallaan pakottaa siihen, että kun sä et pääse sinne niin helposti ja automaattisesti, sulla on pieni kitka, millä sä ehdit niin kuin havahtua siihen, että nyt mä taas niin kuin menen putkessa ja painan vai että sä niin kuin voit tehdä sen päätöksen, että haluanko mä oikeasti mennä sinne tavallaan, että pienikin kitka auttaa niin kuin pysäyttää semmoisen automaattisen toiminnan. Niin se on yksi. Toinen on, mä oon laittanut ihan siis ruutuajan tietyille sovelluksille. Että se on tunti päivässä ja mä oon sitten niputtanut siihen niin kuin nämä tämmöiset niin kuin somet, niin se on tuonut hyvin näkyväksi sen, että joskus se menee, tiedätkö, iltapäivällä umpeen. Että sitten on niin kuin, joskus se menee vasta illalla, mutta se, että se ei niin kuin vahingossa tapahdu se, että kun mulla ei ole mitään indikaatio siitä, paljonko aikaa on mennyt, niin mullahan ne pienetäkään hajua, että sitten se aina se ruutuaika niin yllättää, että näin monta tuntia. Ja toi on ollut semmoinen, että mä niin kuin, ja mä yritän pitää sen, että sitten kun se tulee, mä tiedän, että tosta ohita se. Mä pystyn, se on niin helppoa. Mutta se, että niin kuin
silloin kun sä tiedät, että tämä on niin kuin katoava resurssi ja tiimalasi, niin sit sä et myöskään ihan täysin jää aivottomasti sinne scrollaan, kun sä tiedät tavallaan, että olisi kiva illallakin vielä niin pystyt tsekkaamaan, jos jotain on. Niin sä vähän tiedostavammin käytät, että tämä on niin kuin nyt tämä hetki, se ei ole niin kuin väärinkäyttöistä, mutta se, että se on vähän paremmin hallussa. Ehkä se olisi sellainen hyvä regulaatiomenetelmä sille, että jos joskus saadaan niin kuin, kaikki maailman valtiot niin kuin sen taakse, että saadaan joku yhteinen somelaki, niin ehkä se voisi olla sille, että se olisi sisäänkirjoitettu, että kaikissa näissä pitää olla se tiimalasi siellä niin kuin softas itsessä, että et saa käyttää sitä enää. Siis tämänhän voi tehdä etukäteisesti, kun Facebookilla, TikTokilla, näillä kaikilla on se data. Kun sä avaat tuon, niin katsot tuon, niin millä todennäköisyydellä sä katsot näin ja näin monta videoa lisää tai vietät näin monta minuuttia, että mikä se sun keskiarvo on sille sessiolle vaikka. Niin jos sulla olisi siinä TikTokin ikonin nurkassa, että 40 min, niin avaisitko? Niin. Tai jos sä tietäisit siinä Instagramin, siinä on niinku 30 min, niin tavallaan sä etukäteisesti voisit tehdä niinku päätökset, tämän verran mulla yleensä uppoo just nyt, kun mä päätän painaa tuota. Niin tämän kaiken voisi tulla niinku avuksi sille käyttäjälle. Ja tämä on just tavallaan sitä, että me niinku autetaan sitä käyttäjää tekemään sen omien arvojen mukaisia päätöksiä, eikä niin, että me huijataan se toimintaan, mikä lopulta ei ole niinku hyvä varmaan sitten kenellekään. Kyllä Mark Zuckerberg on myös itse sanonut, että tämä tämmöinen viraalivideoiden katsominen on lopulta huonoa bisnestä, koska ihmiset ajan mittaan tajuaa, että se on niinku siinä ei ole mitään ideaa. Ja se on niin kuin, tavallaan huojentavaa, että niin kuin, nekin näkee, että tämä on tie ei minnekään. Mutta jotenkin se, että tuotaisiin niin kuin sille käyttäjälle enemmän toimijuutta ja vaihtoehtoja ja niin kuin mahdollisuuksia vaikuttaa siihen niin kuin appiin. Mä mielellään kertoisin YouTuben algoritmille, että tänään mä haluan innostavia, tänään inspiroivia, tänään haastavia, mutta mä en voi kertoa YouTubelle mun toiveita. Ei, YouTube päättää mun puolesta, mitä mulle kannattaa näyttää. Mä en voi vaikuttaa Instan toimintalogiikkaan kertomalla, että suunnittele tämä niin, että mä käytän puoli tuntia päivässä, sen mukaan valitsen materiaalit, tai 2 tuntia. Sillä on väliä, mutta kunhan se olisi mun itseni tekemä päätös siitä, että mikä tämän appin tai laitteen rooli on mun elämässä. Mä olisin itse sen kirkastanut ennen kuin mä menen vähän niin kuin sokeasti vaan jonnekin uuteen juttuun, ja sitten se on vähän niin kuin herra haltuun, että mitä sitten tapahtuu. Niin se kirjan lopussa on semmoinen 24 kysymyksen lista, missä on just tämä, että teknologiaan liittyviä arvoja, miten voisi kirkastaa, niin pitäisi kysyä nämä, että minkälaiseksi tämä teknologia tekee mut, miten se muuttaa mun tapaa olla muihin yhteydessä, mitä muilta ihmisiltä vaaditaan, jos ne haluaa olla muuhun yhteydessä tämän teknologian kautta ja niin edelleen. Niin musta se, että me otettiin aika niin kuin varauksetta ja huomaamatta vaan kaikki tämä vastaan. Me otettiin uusi puhelin, kaikki sen ostaa, me mentiin sinne someen, kun kaikki muutkin on siellä. Ei me silloin pohdittu näitä asioita. Niin nyt mä niin kuin toivon, että se käyttäjä, se olisi oikeasti niin kuin käyttäjäystävällisyyttä, niin kuin antaa hänelle ne ohjakset sen sijaan, että me päätetään sen puolesta, miten se, niin kuin, miten sen kuuluisi tavallaan sitä työkalua käyttää. Niin se olisi musta semmoinen niin kuin toivottava kulttuurimuutos tavallaan tuossa, että sitten ne, ketkä ei tarjoa tätä vaihtoehtoa, me aletaan niin nähdä, että hei, ne pimittää jotain. Sitten se onkin niin kuin vähän noloa, että tavallaan se jotenkin syntyisi semmoinen liike vaikka suunnittelussa, että me ollaan läpinäkyviä ja me kerrotaan ja siitä saisi sen luottamuksen, että mä mielellään ottaisin semmoisen, niin kuin maksaisinkin siitä, että mä niin kuin tiedän, että ne on miettinyt mun kanssa näitä asioita. Niinpä. Niin se on jotenkin, se on tietty vaikea, niin kuin nyt puhuttiinkin, tai niin kuin sanoinkin aikaisemmin, että se on niin kuin tosi vaikea nähdä sellaista niin kuin lopullista ratkaisua tähän kaikkeen, mutta että jotenkin jollain tavalla mä ehkä toivoisin myös jotain niin kuin, vähän sama kuin, niin kuin muidenkin isojen globaalien ongelmien ratkaisussa, niin ainakin niin kuin jotain sellaista niin kuin regulaatiota tai jotain, ettei se ainakaan olisi niin kuin pelkästään ihmisten niskassa. Ja ehkä just jotain sellaista, että jos sitä tavallaan saa hyödynnettyä, jos me saadaan kaapattua se ihmisten huomio niin kuin hyvään tai jollain tapaa niin kuin keksittyä jotain, mikä automaattisesti veisi sitä hommaa eri suuntaan. Siis sehän muakin tavallaan se niin kuin silver lining tässä on se, että nämä on tehokkaita
niin kuin tapoja niin kuin saada ihmisistä tietyn tyyppistä käyttäytymistä esiin. Ja jos sen voisi valjastaa niin kuin hyviin asioihin, niin me todella niin kuin saataisiin aika paljonkin varmaan aikaa. Toki nyt tässä kysymys kuuluu, että kuka päättää, että mikä on hyvä ja huono ja kellä ne ohjaukset on. Mutta tavallaan mä niin kuin näen, tähän voi niin kuin lähteä hakemaan ratkaisua niin kuin kolmesta eri suunnasta. Yksi on tietenkin se yksilö, että nyt tämä vaatii semmoisen yksilöiden, tiedätkö, kulttuurin muutos, että tupakastakin tuli vaarallista vasta vuosikymmenten jälkeen. Some on nyt vähän samalla niin kuin uralla. Nyt meillä ei ole ehkä vuosikymmeniä aikaa niin kuin odottaa semmoista, että paljon enemmän niin kuin somen haita tehtiin skaalautua enemmän kuin tupakan tai öljyn niin kuin samassa ajassa. Mutta se on niin kuin yksi. Toki sitäkin voi kritisoida ja pitää kritisoida, että tämä tämmöinen julma optimismi, kun sanotaan, että ollaan optimistisia, koska sä voit ratkaista sun ongelmat milloin vaan, lopeta some. Mutta se on julmaa niin kuin odottaa, että miljoonia miljardien ihmisten niin kuin tasolla tämä onnistuisi. Että sen sijaan, että jokainen perhe nyt lähtee miettimään uusia rutiineja, tapoja ja määräyksiä ja rajoitteita, niin se olisi helpompaa vain niin kuin muuttaa suunnittelua. Mutta anyway, tämä yksilökulma, toinen on, että yritykset itse tavallaan, ja on varmasti myös sitä, että monet on niin kuin, siellä on paljon niin kuin suunnittelijoita ja ihmisiä ja niin kuin työntekijöitä niin kuin sydän paikallaan, siis TikTokista, Instagramia ja Facebookia ja niin edelleen, että ne tavallaan niin kuin alkaa itse säännellä tai muuttaa niin kuin sitä, että alan omat tämmöiset jotkut prinsiipit tai muut. Niin se on ehkä yksi, mutta toisaalta me ollaan nähty, että mitä nyt tulee vaikka ilmastonmuutokseen tai työntekijöiden oloihin tai muihin liittyen, niin se itseregulaatio ei niin kuin ihan hirveän hyvin niin kuin historiassa toiminut. Kolmas on se, että tarvitaan joku interventio, eli siis regulaatio tai joku semmoinen, mikä luo uudet puitteet ja niin kuin pakottaa löytää erilaisia ratkaisuja. Ja mä sanon, niin kuin, että kaikkia tarvitaan, kaikissa omat ongelmansa. Ihan yhtä lailla regulaatio, senkin voi tehdä niin kuin huonosti tai semmoisella tavalla, että se niin kuin väärällä tavalla jotenkin tukahduttaa. Ehkä se ratkaisu on se, että löydettäisiin tapa reguloida niin, että me kannustetaan niin kuin siihen hyvään kilpailuun. Mutta yhtä kaikki, niin kaikkia kolmea näkisin, että tarvitaan. Mutta en tiedä. Kyllä tuskin se itsestään tapahtuu tämä muutos. Nyt aina kun teknologia on niin kun mennyt eteenpäin tai on osoittautunut hyvin tehokkaaksi tai me ollaan luotu jotain uutta, niin aina se on niin pakottanut meitä kysymään tai palaamaan niihin kysymyksiin hyvästä ja pahasta. On se sitten atomipommi tai tekoäly tai jotain muuta. Aina se niin kuin määrittää uudestaan sitä, että miten täällä niin kuin pitäisi elää. Ja se kyse ei lopulta ole se, että onko tämä niin kuin hyvä vai huono tämä teknologia. Se on sekä että. Kysymys ennemminkin, että minkälaista on elää maailmassa, missä tämmöinen mahdollisuus ja kapasiteetti on olemassa. Niin kuin atomipommi tai tekoäly, kyse on ennenkin, että mitä on olla ihminen maailmassa, missä on atomipommeja, missä on tekoälyä. Sen sijaan, että jäädään siihen niin kuin hyöty-haitta-keskusteluun. Nyt pitäisi jotenkin se ihminen jotenkin muistaa, että nämä muuttaa meidän arvoja, jotka toteutuu illallispöydässä, koulun oppitunneilla, sosiaalisesti tilalla. Tämä muuttaa hyvin paljon tällä hetkellä sitä, mitä on olla ihminen. Niin siihen toivoisi niinku vielä enemmän semmoista poikkitieteellistä ja taiteellista niinku lähestymistä, että miten suunnitellaan niinku hyvinvoivia, terveellisiä, digitaalisia ympäristöjä, missä enenevissä määrin meidän koko elämä on. Se on jo monille tärkeämpi ympäristö kuin se niin kuin fyysinen. Enemmän ystäviä digitaalisia, enemmän aikaa, enemmän. Niin, musta se on ihan äärettömän kiehtova kysymys kysyä ääneen siis, että minkälainen semmoisen digitaalisen järjestelmän, johon on kytketty miljardeja ihmisiä, niin minkälaisen sen pitäisi olla tai miten sen kuuluisi toimia niin, että se saisi enemmän hyvää aikaa kuin huonoa. Se kysymys ehkä, että miten tämän teknologian pitäisi toimia, että mä voisin sanoa olevani parempi ihminen itselleni ja muille tämän teknologian ansiosta. Siihen odotan vastauksia. Hyvä. Kiitoksia.